Me ollaan Saasta ja sä katsot Vanhan Heviajan turinoita. Terve ja tervetuloa taas Vanhan Heviajan turinoiden kanavalle. Ja tänään jatketaan taas treenikämppähaastattelujen sarjaa. Tänään ollaan tultu Kotkaa Saasta-yhtyeen treenikselle. Ja kiitos äijät, että pääsin treenikselle käymään. Kiitos kun tulit. Mukavaa saada. Totta kai. Legenda tänne. Legenda ja legenda. Elävä tai vähintään tuleva. No sovitaan näin. Mites esittelettekö vaikka ittenne ensin? Jes, minä olen Jokipin Topias, kitaristi ja taustalaulaja bändissä. Kärsämän Leevi, laulaja. Niin. Rumpali Jimi Lahtinen. Hei. Basinisti Hietanen Janne. No milloinkas Saasta on niin kuin kokenut perustamisen? Syntymänhän Saasta näki se on ollut vuosi 2020 sitten, joo. Periaatteessa voisi näin ajatella. Eli rumpali Lahtisen Jimin kanssa se oikeastaan lähti ensin sellaisesta ihan jammailuprojektista. Muutin silloin takaisin Kotkaa Tampereelta, olin siellä opiskelemassa ja oli kova polta sit jatkaa kuitenkin musiikkihommia, kun bändi jäi Tampereelle silloin. Jimin kanssa ruvettiin kahdesta, että se oikeastaan niin kuin jammailupohjalta se lähti ja sitten tuntuu, että muutamat riffit oli sen verran hyviä, että olisiko tässä kuitenkin aina niin kuin ihan oikeaksi bändiksi. Minä rupesin siinä sitten vähän laulaa sivussa myös ja Hietasen Janne on entisistä bändeistä tuttu kaveri ja pyysin häntä ja pienen jahkailun jälkeen tuli tähän soittelemaan passoa sitten. Siitä se oikeastaan lähti sitten testaamaan. Miltä teidän musa kuulostaisi? Joo. Ja tässä on nyt sitten tällä porukallahan tehtiin silloin se ensimmäinen pitkä soitto Crucial to None, jossa olin minä vokalistina. Ja sitten tuntuu, että se laulaminen rajoitti sitä meikäläisen kitaran soittoa sen verran paljon, koska en ole missään nimessä hyvä kitaristi, enkä ole myöskään kauhean hyvä laulaja, niin halusin, että pystyisin keskittymään siihen kitaran soittoon niin ainoastaan. Ja muusikoiden netin kautta itse asiassa sitten löytyi. 2020 taisi olla. Se oli karva ennen pitkäsoiton julkaisua, kun Leevi tuli sitten tähän mukaan muusikoiden netin kautta. Ja Leevi on itse asiassa puhelimesta tallennettuna edelleenkin muusikoiden net Kotka nimellä. Mutta siitä se sitten lähti oikeastaan rullaamaan ja vauhti on ollut aika kova sen jälkeen. Niin joo. Leevi voisi vähän kertoa, tuossa oli matkalla puhetta, me tuli Leevin kyydissä, niin vähän tästä, millä tavalla ja miten sä reenasit niinku tähän hommaan, se on aika hyvä juttu. Joo, tosiaan siis, mähän olin armeijassa vielä silloin, kun muusikoiden netistä tämän ilmoituksen bongasin, että tarvittaisiin laulajaa ja minkäännäköistä kokemusta ylipäätään lauluhommiin tai bändihommiin tai musiikkiin nyt muuten ollutkaan, kun kuunnellut sitä. Ja laitoin sitten viestiä, että vielä kun on hakemus voimassa ja tällainen tilanne, että on vielä pari kuukautta tai pari viikkoa kiinni armeijassa, että jahka sieltä pääsee viimeinen pois, niin laitellaan jotain demoa. Ja ei mitään, laitettiin sitten, laita demoa vaan, taisi olla vastaus ja pääsin kotiin ja no mitähän mä tarviin siihen, että saa demotettua ja sitten vähän kyseltiin, että mitenhän tää, kuinka demon teen. Jostain syystä nää sit vissiin tykkäs demosta ja näki ehkä siinä jotain potentiaaliakin. Sille tielle sit ollaan jääty. Sehän oli meille loistava tilanne, koska se Leevin demo, minkä se lähetti, niin huomattiin siitä heti, että Leevin ääni sopii musiikkiin ihan varmasti, mutta kokemattomuus kuului siitä, mutta se oli ainoastaan positiivista bändin kannalta, koska me puhuttiin silloin, että meillä on aivan tyhjä taulu tabula rasa, mistä me saadaan muovata itselleen just sellainen vokalisti niin kuin halutaan. Ja nyt ollaan onneksi siinä pisteessä, että Leevi on niin kuin enemmän kuin hyvä. Näin on. Hyvä frontman ja hyvä vokalisti. No teillä tuli silloin 2020 se debyytti. Myös kattelinkin tänään tuossa kotona ennen kuin läksin, että oli vaan
kolme henkilöä löytyi levystä, niin sitten just sehän tulikin selväksi, että sitten levy tuli vasta sen jälkeen. Joo, just näin. Nythän teille sitten tuli EP tuossa viime vuonna. Joo. Tänä vuonna. Mikä vuosi nyt on? 4. Viime vuonna, joo. Joulukuun, oliko näin? Joo. Marraskuussa tuli Sinkku. No niin, eli joulukuun alusta joo. Black Death Doom nimeltään. Joo. Onko siinä sitten niin kuin EP-nimessä vähän niin kuin jo tavallaan se, että mitä saasta niin kuin on? On juuri näin. Se Black Death Doom-biisi, joka siltä EP:ltä löytyy, niin se oli alun perin ihan vaan projektinimi, jonka tarkoitus oli kuvastaa sitä biisiä, että itse muistaa, että tämä on se biisi, missä on sekä Blackista Doomia ja sitten death metallia. Mutta sitten se jotenkin rupesi tuntua hyvältä biisin nimeltä, niin se jätettiin biisin nimeksi ja sitten toisaalta se kuvastaa saastaa niin hyvin ja se kuvastaa sitä EP:tä niin hyvin, niin jätettiin se koko EP:n nimeksi. Minäkin voisin ottaa mikrofonin. Ole hyvä. Ja tämähän on siis tämä EP, se mihin niin kuin saasta on luonnostaan mennyt. Eli se Crucial Tune sehän oli vähän hakemista vielä, että se oli niin kuin projekti, mitä meistä tulee. Mutta sitten kävi jotain, reenattiin livekeikkaa ja kaikille 4, kelle ei tarvitse sanoa mitään, että mikä on tyyli. Se vaan niin kuin muotoutui siihen ja jysähti paikalleen. Ja Black Death Doom on biisinä ehkä just semmoinen, mikä niin kuin avasi silmät, että tässä on ehkä ne kaikki komponentit. Niin joo. Toki ei me olla rajoitettu itseämme, että genre ei osaa sanoa. Black Death Doom metallia, niin. se nyt on vähän häilyvä. No just oli tuossa Leevin kanssa juttu, että se on silleen hyvä, että, kun ei ole tavallaan niin kuin, ei tarvitse kategoroida itseään mihinkään, vaan pystyy sitten niin kuin luovia siellä niin sanotusti eri genrejen välimaastoissa, että ei niin kuin sido itseään mihinkään. Antaa tosi paljon mahdollisuuksia tehdä biisejä laajalla skaalalla. Joo. Ja se on vähemmän stressaavaa tai siinä tulee vähemmän painetta. Tietysti musiikkiin nyt lähtökohtaisesti tehdään niin kuin omaksi iloksi ja itsellemme, mutta silti se helpottaa sitä biisin kirjoituksen painetta, kun sulla on kaikki ovet joka suuntaan auki. Kyllä. Että ei ole laittanut itseään liian tiukkaa laatikkoon, niin se on pelkästään hyvä asia. Näin on. No mitäs sitten, mikä saastan tulevaisuus tällä hetkellä näyttää, että keikkaa tuntuu ainakin, mitä on somestakaan seurannut, niin on ihan mukavasti. Joo, nyt saatiin tähän alkuvuoteen ensimmäiseen puolivuotiseen tälle vuotta ihan hyvin keikkoja ja se tässä on ollut nyt tavoitteenakin, että saadaan meidän lavapresenssiä ja live-showta hiottua ja täytyy sanoa, että se alkaa olla ihan hyvä, ihan kohdalla. Kannattaa tulla itse katsomaan ja kokemaan. Joo, sen verran voi heittää tähän väliin, että niinku, just se, että niinku olitte silloin Rock am Parkissa Anjalassa, niin se tosiaan niinku se kokonaan se lavapresenssi ja se bändin niinku ulkoinen olemus, se oli todella niinku vaikuttava, varsinkin tuossa pienellä klubikeikalla. Joo. Että sitten just teille sekin, että on vähän savukonetta ja tällaista ja muutenkin se koko bändin niinku olemus oli todella vaikuttava. Joo, kiva kuulla, että olet sitä mieltä, koska siihen on ihan tietoisesti kyllä silleen myös panostettu siihen, niin kuin, että miltä näytetään. Joo. Ja samoin ihan lähtien siis somesisällöstä ja kaikki halutaan, että pidetään semmoinen yhtenäinen linja niin kuin kaikessa, mitä yleisö meistä näkee. Just. No mites nyt sitten, onko uutta materiaalia? Haluatko Janne kertoa meidän uusien biisikirjoitusprosessista esimerkiksi? No se on ihan hyvä joo, että mikä nyt kertoisin? Meillähän on ihan helvetistä aihioita. Et sieltä on nyt niin kuin todellakin täyspitkää on aineksia. Se on tietysti tuotantovaiheessa näkee, että paljon sieltä tulee sitten yhtenäistä, mutta tämä on ollut aikamoinen. Topias ja minä on saatu sellaiset niin kuin ripulit tuossa syksyllä jo, että olisi pitänyt promota uutta, mutta kun alkoi vaan tulee tavaraa, niin se on pakko soittaa muistiin. Ja niin. Nyt ollaan niitä perattu läpi ja hemmetin hyvältä kuulostaa. Meillä on itse asiassa live-setissä on 2
nauhoittamaton biisiä tällä hetkellä. Vähän haaveiltu kolmattakin sinne, mutta sen näkee sitten. Just. Ja tässä on tuon tulevan nohkaisen nyt voitaisiin silleen ikään kuin paljastaa, että pitkä soitto tässä on todennäköisesti seuraava tuotos sitten, mikä on tulossa. Ja sen nauhoittaminen tai ihan biisin kirjoituksesta lähtien niin tulee olemaan aika jännittävä projekti, koska tähän mennessä kaikki biisit on oikeastaan mun säveltämiä. Joo. Ja se on ollut mulle helppoa soittaa itse säveltämiäni biisejä, ei siinä mitään, mutta Janne, kuten sanoin, niin on ripuloinut sit tavaraa myös ulos jonkun verran, että tullaan todennäköisesti kuulemaan myös joko täysin Jannen kirjoittamia biisejä tai sitten meidän niin kuin yhteistyössä kirjoittamia biisejä. Että se on silleen meille vähän uusi askel, että ruvetaan yhdistämään pikkasen eri no voi ehkä sanoa eri tyylejäkin. Vanhaa liittoa ja sitten tällaista vauvaikäisen kirjoitusta. Just. No mikä se tavallaan sitten teillä on se, te demotatte itse kotona sitten ja sitten tuutte aiheutteen kanssa treenikselle ja sitten siitä aletaan leipomaako? Joo, näin se aika pitkälti menee, että demot on tehnyt tähän mennessä kotona itse konerummuilla silleen, että saadaan biisin niin kuin riffit kuultavaksi ja jotakuinkin alustava rakenne. Ja sitten tullaan tähän reenikämpälle porukassa, laitetaan flappitaululle biisin rakenne ylös ja ruvetaan pikkasen katselemaan, että onko rakenne sinne päin. Ja sitten jokainen reenaa riffit ja Jimmy rumpuhommat kotona siihen kuntoon, että pystytään yhteissoittoon ruveta reenaamaan. Se meidän prosessi on. Varmaan aika yleinen tapa nykypäivän tehdä, kun tietokoneella on niin helppo jokaisen kotona touhuta, että ei tässä niinku mitään semmoista erikoista ole. Niin joo, kyllä. Jimin rummut on niin kuin tavallaan, Jimi on itse niin kuin ne rummut tehnyt sinne, että se on myös sitten on niin helppoa nykymaailmassa, kun teet demon, sitten siellä voit tehdä klikkiversion, että ne demorummut helvettiin Jimille ja sitten Jimi pääsee rakentamaan oman näköiset. Niin vähän omaa sinne sekaan. Niin. Ai vähän sekaan. Pyrkimys on toki se, että ei niin kuin kenenkään toimintaa rajoiteta, vaikka demo on tehty, niin just nimenomaan näin, että rumpali saa tehdä itse omat juttunsa. Tietysti mielipiteet kuunnellaan suuntaan ja toiseen kaikkien sovituksessa soitus. Ja no mites kerrot siellä noista tulevista laulusovituksista? Sen verran oli puhetta, että siirretään vähän sitä vastuuta. Joo, aikaisemminhan me ollaan tosiaan menty niin, että Topias on tehnyt sitten niin kuin Voxi-demot myös noihin biiseihin ja sitten mä oon niitä lähtenyt tapailemaan ja sitä kautta opettelemaan, mutta nyt koitetaan uusissa biiseissä, koitan itse sitten lähteä sovittamaan noita sanotuksia biiseihin ja sitä kautta haetaan taas vähän lisää tavaraa tuohon tuotantoon. Just. Mutta ei mitään, mä kiitän teitä tästä mahdollisuudesta, että sain tulla treenikselle ja katsotaan nyt, varmaan teillä on huomenna keikka, eikö näin ollut? Joo, kyllä. Tampereella. Manalainen kello 11. Just. Niin teillä on varmaan sellaiset viimeistelytreenit tässä näin, niin katsotaan, jos saadaan sitten vähän jotain matskuakin tästä videolle. Vedetään kenraalit perseelleen, niin sitten menee keikka hyvin, eikö se silleen? Niinhän se pitää yleensä tehdä. Mutta ei mitään, kiitoksia. Kiitos sinut. Kiitos.
with